Morjesta, morjesta. Nyt olisi projektina tämmöinen vanha ruokapöydän kunnostushommeli. Eli tää on tämmönen petsattu vaneri kansi, missä on näyttäisi olevan mitäs puuta tuo nyt onkaan. No onpahan mitä on. Kohta tulee mieleen. Pyökki reunalista on laitettu tuohon noin ja tässä on joku, olisikohan tuossa ihan koivuviilu pinnassa tai sitten se on ihan pelkästään se vanerikansi. Niin tässä on aika pahasti nämä tullut syviä naarmuja ja jurmuja, niin maalataan valkoiseksi tämä. Tässä oli sorvatut jalat, ne mä otin tuossa äsken irti. Tämä on jatkettava pöytä. Mutta sitä jatkopalaa ei ole tallessa enää, niin siitä ei tarvii välittää. Mun pitää purkaa pois ja vähän hiasta noita kantteja ja sitten toi tasoja. Kitata noin reijät umpeen ja sitten ruveta maalailemaan. Mutta katsotaan niitä jalkoja, minkä näköiset ne on. No jalathan tämmöiset sorvatut. Aika kaltoin kohdellut kyllä. En tiedä millä näitä on. Onko tuoleella näin rajusti? Täältä on ihan useampi milli on saatu kaluttua pois täältä. Niin. Ja pitääkö tää sorvata vähän ohuemmaksi tosta? Vai mitenkä tän fiksaadis? Tästäkin puuttuu niinku ihan kunnolla palaa. Vai tekisikö vaan semmosen fiksauksen, että hiois noin tuosta sileeksi. Kunhan mä laitan tätä sorviin pyörimään ja jos tää pyörii silleen suht suoraan, eli ei viipota, niin sitten mä ajattelin, että mä otan vähän tuosta ihan matskua pois. Ja jos kokeilisi tehdä ton koristeen tuohon uusiksi, nää on itse asiassa näistä kaikista on kulahtanut toinen. Niin sen voisi ehkä tehdä. Täytyy vielä purkaa täältä nämä huopapassut pois. Täältä altahan paljastuu sorvin karanjäljet ja täällä on keskireikä kanssa tai tuo piikin jälki on kanssa tallessa. Pitäisi saada keskitettyä ainakin siihen, missä se alun perin on ollut. Nämähän on jollain automaattisorville pyöräytetty jossakin tehtaassa joskus. Ja joku teollinen lakkahan tuossa varmastikin on päällä. Meinaisin vetää katalyyttimaalin tähän päälle. Eli tuota ei tarvi edes välttämättä saada kaikkea näin tästä pois. Kokeillaan pyöräyttää sitä tuossa sorvissa. Sepä olisi nyt siinä. Mä ajattelin kokeilla ihan, en pura metallijuttua ollenkaan pois, koska ei mun tarvi sinne alueelle mennä. Lähinnä just täällä alareunassa operoimaan, niin sen pitäisi riittää. Elikkäs tuossa. Kyllä tää jonkun verran tässä vispaa. Vispaa kyllä. No, kokeillaan. Kokeillaan se ekana, että saataisko toi eteenpainotetta pitäisi ottaa pois, että tulee tasaan. Aika paljon otattaa kyllä. Nyt se olisi noin niin kuin mitoissain tai niin kuin pyöree tuosta. Pyöräytää siihen uusua. Mä luulen, että se ei ole vaarallista, vaikka taas vähän pienempikin tää ympyrä tässä. Mä otan pikkasen tuolta
tuolta pois ja vähän tostakin, niin tota. Olisiko sen ihan tuolla rouhinta? Rouhinta täältä. Piti laittaa enempää kierroksia, kun tää kuitenkin vispaa jonkun verran ja pitää saada sit hiottua. Jes, katsotaas kohta mitä sitä on tullut. Joo. Siitähän se muotoutuu ensimmäinen jalka. Eli se on nyt tota, tuo on nyt ohennettu ihan reilusti samaten toi pallo. Ja tota ohensin kanssa jonkun verran. Mut koska tää on taipunut tää jalka, niin tota, se nyt piti tehdä vähän tollain erikoisesti. Tosta pitää ottaa vielä. Mitä varmaan ottaa tähän tuo tota, hiomakone ihan ja tää pyöräyttää tässä. Tai mä kokeilen vielä ottaa oikein karkeen paperin tähän, että saanko mä tuosta vipotuksesta huolimatta ton hiottua. No tää koriste tässä on ihan ehjä, että tuossa riittää kun karhennetaan tuo pinta, niin siihen saa uuden maalin kyllä tarttumaan sitten. Kokeillaan. Tässä onkin käytetty tota jotain, mitähän liet tahmeita lakkaa. Tää tota napittaa tätä paperia, eli sinne jää tota tommosia lakkaklönttejä, kun sitä yrittää hioa. Eli se ei sitten, tää menee tukkoon välittömästi tää paperi. Mä laitoin nyt tonne ihan pienimmät kierrokset ja mä kokeilen nyt, että mä siklaan tämmöisellä tota, jyrsin terän tämmöisellä irtopalalla. Mä oon käyttänyt näitä siklinä. Näitä ei tarvi koskaan terottaa, niin kova pala, niin aika hyvin pelaa. Kokeillaan, onnistuuko tää tälle yhdelläkään. Eli tälleen lähden kaapimaan tota vanhaa lakkaa tosta pinnasta pois. Ja nyt kun tää tosiaan vispaa tuossa aika paljon, niin taius muut täällä oleva sorvi olisi tässä hyvä. Voisi laittaa vieläkin pienemmät kierrokset, mutta kyllä tää nyt just menee. Eli tää on tämmöstä niinku purkkaa, mitä tästä lähtee. Tuommoinen nappi kun lakka, niin se napittaa kyllä tuossa paperissa aika tehokkaasti. Siinä mielessä hankala. Hankala homma, mutta tota, mahdollista vielä tehdä kuitenkin. Mä jatkan tätä nysväämistä tässä näin. Tota pitää varoa nyt, kun se pyörii tuolla tolla. Noin, nyt se on pääasiassa kaavittu tuo vanha lakka pois, ainakin mä luulen, niin ei enää kiiltele. Niin kokeillaan uudestaan nyt hieman paperia, että napittaako se vielä. Painas vaan lisää kierroksia ja tässä olisi tosiaan se taajuusmuuttaja aika hyvä. Joutuu venkslaamaan. Mutta pärjäähän tota tuolla. Tästä nyt varmaan näkee sinnekin aika hyvin, että miten paljon tää vispaa.
Kyllä se vieläkin napittaa. Siinä on tota ilkeä lokka. Saahan nähdä, tota, että reagoiko se tuon kasallisin kanssa. Nyt sitten. Kokeillaan ottaa vielä. Kyllähän tällä lähtee vielä. Tää lämpiä näpeessä on hyvä. Nyt ei enää napita niin pahasti. Noin, nyt sieltä lähti ne kolhutkin pois. Tuolta mä otan vielä vähän tuolla siklillä ja se alkaisi olla sitten uutta pintaa vaihtaa. No niin, siinä olisi viimeinenkin koipi nytten putsattuna. Sinne jää tuota vanhaa värisävyä vähän, mutta sillä ei ole, se ei haittaa mitään. Vaikka sen vetäisi nyt uudestaan petsiinkin, niin se luultavastikin peittyisi ihan tasaiseksi tuosta. Eli kaikki neljä jalkaa on nyt fiksattu. Ja kaikista piti ottaa jonkun verran pienemmäksi tätä tyveä ja tehdä tuo helmi tuohon uudestaan. Noihin riitti tuo hionta. Eiköhän se siitä. Mutta tämän illan urakka tämän osalta nyt loppuu tähän ja homma jatkuu varmaankin huomenna sillä kannen putsaamisella. No niin, nyt tämä homma on edistynyt semmoiseen vaiheeseen, että mä vähän kokeilin hiot tästä kannesta nyt pois tota, ja mä menisin kokeilla tähän nyt sitä maalia. Ja sen takia teen tämmöisen pienen koealueen tähän kaikista näkyvimmälle paikalle, koska mä haluan tietää, että keittääkö se, lähteekö se irti se pintamaali tästä nyt sitten, jos mä vaan karhenan tämän vanhan lakkapinnan. Mä olisin halunnut purkaa nämä sivusarjat täältä pois ja tuon reunan koristeliistan, mutta tota, nepä olikin veetty ruuvilla kiinni, mutta myös liimalla, niin ei lähde irti. Mä olisin saanut veettyä tuosta isosta hiomakoneesta läpi nämä kannet ihan helposti sitten puupinnalle, mutta nyt plan B käyttöön. Ja nämäkin olisi ollut helpompi hioa tuota irtaallaan. Mut nyt jos toi ei keitä toi maali, niin mä pystyn nääkin sivusarjat kevyesti vaan tuosta karhentaa ja sitten nämäkin vaan kevyesti hiomaan ja kun nää on kuitenkin ihan ehjät. Tuossa kannessa tulee olemaan vähän sitä kitattavaa. Täällä on näitä orkosia ynnä muut. Mutta mä teen varmaan sitten pohjamaalin jälkeen. Mut kokeillaan nyt sitä maalia tuohon. Nytpä pääs käymäänkin sillä, että olikin pöntön pohjalla enää tommoset kovettuneet klöntit jäljellä. Ja päiväkin vaihtui taas toiseen. Mutta kävin rautakaupasta hakee uutta tota, pintamaalia. Dikkoplastia kolmannetan pönikässä. Mut pohjamaalia ei ollut kuin 20 pöntössä, niin en ostanut nyt tätä prokkista varten. Kun ei ole nyt tiiossa, että tulisiko muuta maalattavaa. Mä oon varannut tähän nyt muutakin mökille. Tuommoinen yksi lista. Sitten on tommosia tutulle tommosia yöpöytiä.
Ja sitten tämä oma prokkis. Tai tämäkään nyt ei ole mulle itsellä, vaan sukulaisille tässä nyt. Mutta tässä on nyt tämä pöytä, mikä oli äsken hiastiin tuo keskialue. Niin kokeillaan nyt. Mä kävin tänä aamuna hakee tuosta paikalliselta maalausliikkeeltä. Soitin ja kysyin, että saanko, että olisiko sulla pientä määrää pohjamaalia, kun en viittinyt sitä 20 pönttöä ottaa. Niin tässä on nyt sitten pohjoo. Tää on kuulemma vähän, minkähän väristä tää oli. Tää ei ollut nyt täysin valkoista pohjoo, vaan tää oli sävytetty johonkin vähän tämmöseksi. Mut se ei pohjamaalissa, niin ei oikeastaan haittaa mitään. Tää on valmista seosta, niin mä käytän tästä mitä käytän ja maksan sen mukaan mitä käytän. Ja vielä loput takaisin. Ruvetaan maalaamaan. Siinä on testialue nyt veetty ja katsotaan miten se reagoi. Sillä välin kun tuo kuivuu, niin mä vean noihin ihan lopullista pintaa. Sitä mä en kuvaa nyt. Taikka kuvataan nyt tähän prokkikseen liittyvät osat, eli nämä torvatut kapulat tässä näin. Vaan ruiskutukossa tulee jotenkin vähän huolta. Onks tämä täällä? No täällähän on tuke. Ei saa ilman. Hammastikulla tökkäsin tonne reijän. Nyt pitäis. Joo, nyt antaa ihan eri tavalla. Semmoset niistä. Ripustellaan, koska nää tänne sivuun kuivumaan. Noinhan niihin tuli kaikkiin maalia. Kaikkiin osiin. Ainakin nämä näyttää ihan okolta. Ja niin se näyttää tää kansikin. Ei ole ainakaan vielä lähtenyt kupruilemaan mihinkään. Tosin saattaa olla semmonen jännä juttu, että sit kun vasta vetää pintamaali, niin se vasta kuprua sitten. Mutta kyllä tää sen verran hyvin nyt näyttäisi tässä toimiva, että teen pelkästään sen kevyen hionnan noihin reunoihin ja tähän kanteen vähän raskaampi hionta ja sit kittailen noin kolot tuolta umpeen. En tiedä näkyykö nyt sinne. Näkyyhän nuo skraidut sinnekin. Ne saa maalatussa helpommin piiloon. Hyvä siitä tulee. Yksi tympeimmistä hommista on, kun ei ole kuin yksi pinta enää tai yksi osa tai yksi mitä tahansa.
Ja maali loppuu niinku just kesken. Tai nyt tällä kertaa näytti siltä, että ei ehkä ihan riitä. Niin pitää kaksi komponenttikamaa tehdä pikkasen lisää ja sitten siitä tulee aina aika paljon liikaa. Yritin tehdä nyt pikkasen lisää, mutta voisi olla, että tässä on nyt liikaa. Pari desiä laitoin tähän nyt lisää. Ruiskussa on ehkä no, alle puoli desiä jäljellä. Tuossa on kaikki muut on nyt pinnamaalissa, paitsi tuo yksi ylösalaisin oleva kansi, eli tuo kansi tuossa, niin se on vielä päällipuolelta niin vetämättä pinnat siihen. Yksi pohjamaalaus, reilu kittauskerros, sitten hionta. Nyt jos tuo toinen kansi vielä onnistuu, niin täytyy olla tyytyväinen. Aika helpolla on päässyt nyt noissa. Ei tule ihan 100%, mutta vanhasta uutta, niin nyt ei tässä tapauksessa tarvitse tullakaan. Kuitenkin käyttöesine menee suoraan ruokapöytään. Ruokapöydäksi käyttöön, niin tämä ei ole mikään näyttelyesine. Tämä on käyttöesine. Tuommoista pintaa siihen nyt on tähän, mutta se on vielä märkä. Tuolla pikkasen, tuolla näkyy joku pieni orkone tuossa, mutta en usko, että sen haittaa ihan hirveesti mitään. Tää on kiiltoasteeltaan 30, eli puoli himmeä vai puoli kiiltävä, mikä se nyt onkaan. Se vielä vähän häviää, kun se kuivaa. Vetääs vielä tohon ja samalla näytän sitten, minkä näköinen se on nyt sitten sen hionnan jälkeen. Tuon näköinen on nyt se pinta. Näissä missä on tämmöiset telet, niissä oli tosi syviä naarmuja ja kulahtanut toi viilupinta. Ja sitten tuolla on tietysti noita naarmuja, mitkä on nyt kitattu. Ja pieniä koloja oli ihan mahdoton määrä. Ja nyt se on aika karun näköinen. Nyt lähdetään vetää siihen nyt pintaan. Viimeisen pinnan maa laittaa aina hirmun paineita. Lopussa tulee aina joku hirveä räkäklönti tuolta ruikusta. Tää on nähdä. Alkaako viikonloppu? Tänään on perjantai, kun mä perjantai-ilta otetaan tässä maalain. Ihme pientä. Tuommoista jälkeen ammutin kautta. Tuliko sekoituksessa joku fiban uudella maalla? Tuossa näkyy tuommoinen lomma. Siitä on näköjään hiottu vähän enemmän. Tämä on nyt muuten ihan varmaan kelvollista pintaan. Tossakin näkyy muuten tossakin oli kaksi semmoista oikein kulahtanutta kohtaa, niin näkyy vähän peilaa tossa, mutta jospaan se nyt kelpaisi. Tossakin näkyy vielä yksi tommonen lommun ja tuossa. No, mä annan nyt kuitenkin olla sen
raskia sitten käyttääkin. Raskia sitä käyttää vaikka se olisi viimeisen päällä, ei siinä. Mutta tää on nyt tämmönen talkootyöni. Niin. Ei siinä, ettäkö tietysti talkootyö olisi yhtään huonompi työ, kun on nuo kyllä aika ilkeän näköiset. No täällä on tietysti hirmu tehokkaat valot maalaamassa. Näkyy kaikki. Tuolla näkyy joku, menikö tonne nyt joku karva? Joku karva on tossa kiiltelevä. Jes. Nyt odotellaan, että nää kuivuu. Ja. Mä en kyllä varmaan kasaa tätä. En tiedä, kasaanko.